Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin, ja tällä kertaa hei ollaan chillin GTAV online pelailun parissa jälleen kerran, ja ei mitään, ehkä me nyt vaan mennään suoraan pelin pariin ilman mitään turhia lätinöitä. Mulla oli viime videossa mulla oli toi yksi auto, mitä mä katoin, se mikä oli itse asiassa siinä kasinolla myös siinä pyöri silloin, ja eikö se ollut Legendary Motorsportissa? Joo, tää Furia. Mä en tiedä, mä en muista, että mä olisin tuunannut tätä, mutta me ostetaan tää nyt, ja tuunataan totta hemmetissä, koska miksi ei? Toi näytti ihan siistiltä, kun katso sitä silloin siinä, ainakin muistelisin näin. Penthouse Garage, mennään sinne. Otetaan sieltä joku auto ja tänne itse asiassa meitä kannattaisi kyllä. Meillä on aika fulli se. Voi vittu. Mennäänkin itse asiassa. Pöllitään joku auto vaan tosta ulkoota, koska meillä on kuitenkin se karakin aika täynnä. Niin jos me nyt otetaan täältä jonkun auton, niin ei se mahu sinne kuitenkaan. Mä joudun jättämään sen johonkin ulos. En mä tiedä. Kukaan se muuten ees tullutkaan vielä tänne. Kato, perkele, se tuli just sillä hetkellä, kun mä sanoin, että onkohan se tullut. Niin tuli just sopivasti. Me laitettu se kolmoskarake, muistaakseni joo. Joo, se on itse asiassa toi. Tässähän se näyttää oikeasti. Itse asiassa toi musta väri aika hyvin sopii kyllä. Katsotaas. Itse asiassa tiedän, millaisenkohan tästä sais. Katsotaan. Tuosta armorit totta hemmetissä. Sitten noi. Bumpers. Mitäs tää saapi? No joo, vedetään tolla. Ja tänne taakse nyt yleensäkään ei saa kyllä hölkäisen vittuakaan, joten tuo on aika turha. Loppujen lopuksi itsestään jo. Nice, laitetaan tuo. Engine, ai saakeli, tänkin saa mukaan. No ei tän kyllä saa vittu. Stokka. Laitetaan tommonen sileä, se voisi olla aika siisti. Tuolta noi. Sitten putket. Mitä vittua. Hyi saakeli, ja mä nyt tuosta niitä putkia on. Toi on ihan nätti. Sitten No joo. En mä tiedä. Laitetaan noi. Toi itse asiassa olisi ihan siisti. Tuossa on tommonen pieni yksityiskohta tuolla ahaa, niin tuo siihen sopia. Laitetaan tietty ihan matalaks. Tuosta toi. Turpot totta hemmetissä. Wheels. Toisaat tässä olisi kyllä ihan siistit vanteet, mutta mä en tiedä sopisiko sit joku. Katotaan, sopisiko joku muu. Mä en oikeesti tiedä, mutta siis niinku aina kun mä katson vanteita, niin joko tämä taikka tämä sopii ihan helvetin hyvin, ihan sama mikä auto on. Ja mun mielestä nää sopii taas tähän ihan hemmetin. Mä en tiedä mikä tässä on. Laitetaan keltainen. Hei, nyt mä itse asiassa sain hyvän idean. Pitäisikö koittaa keltamustaa? Koska keltainen ja musta sopii oikeesti hyvin yhteen. Niin niin jos se vaihtaa ton päällisen tosta. Voi vittu. Eli periaatteessa mä laittaisin nyt tän keltaisen. Itse asiassa se vaihtaa kyllä tonkin. No en mä tiedä. Kyllä tää voisi olla itse asiassa ihan siisti. En mä tiedä. Toi katto ehkä on. Siis joo, tää on siisti. Tää vaihtaa tosi nätisti niinku nää värit ja ton. Mutta, ja nää sopii kans tosi hyvin tohon, mut sit kun tää vähän jää jotenkin vajaaksi, tuntuu siltä, mut siis toi on kyllä hyvä silti. Mut mä en oikein tiedä tästä katosta. Aha, tässä tulee muuten hei tällei toi spoilerikin. Se voisi olla aika hyvä, jos toi spoilerikin vielä niinku menis keltaiseksi tosta ympäriltä, samanlai kuin tosta edestä noi. Tää voisi olla aika siistikin. Mä tiedän. Miksi täällä muuten vilkkuu saatana tällä lailla?
Mikäs saakeli täällä vilkkuu? Näettekö sitä tässä kuvauksessa? Onko täällä joku häkkäri tai joku? Koko vitun kaupunki vaan vilkkuu, saakeli. Tää on hyvin häiritsevä, vittu mä vaihan kaupunkia kyllä. Eiku siis niinku tuota servua. No niin, jospa nyt ei sitten vilkkuis saakeli kuin mikäkin. Mikäkin strobovalo. Ja luulen ei oikeesti varmaan joku häkkäri tai joku. En oikeesti yhtään ihmettelisi. Nykyään siis, tai no siis tosi pitkään, kun sä pelaat online jonkun aikaa, niin sä joudut oikeesti vaihtamaan sessioniin aika usein loppujen lopuksi. Koska täällä on yksi, mä en tajua niinku mitä hemmettiä, mutta siis tuntuu, että häkkäreet on niinku ihan sama. Välillä on semmosia päiviä, kun sä pelaat onlinea, niin perkele, häkkäri, siis niinku ihan sama mihkä meet. Hetkinen, millainen tää on? Häh? Hetkinen. Tää ovi on erittäin mielenkiintoisen näköinen. Mitä? Niin, tuntuu sitä, että kun ihan sama mihinkä sä meet, niin jokaisessa saakeliin se niinku sessionissa on häkkäri. En tiedä. Jotenkin näissä GTA-autoissa, mä en tiedä mikä näissä on, no, mutta siis osa näistä on oikeesti tosi siistejä. Mä veikkaan, että vähän niinku noista vanhemmista autoista niin on siistempiä autoja, mitä nykyään tulee GTAan, koska no GTAs on ihan järkyttävästi autoja. Mä ymmärrän sen, että sitten kun ruvetaan tuomaan autoja ihan perkeleesti online, niin sitten niitä oikeesti tulee liian hirveitä myös. Mutta siis, mä en tiedä, GTA osaa tehdä niinku auton etupäästä oikeesti siistin. Niinku tykkään tästä auton etupäästä. Mutta sitten tää takapää, niin en oikein tiedä. Tää niinku ei oikein oo yhtään hyvä tähän etupäähän. En mä tiedä. Tää on ihan siisti sitten kun tulee tää niinku toi spoileri tohon. Mutta muuten tää ei kyllä. Muuten ei kyllä oo. Hei, nyt tehdään tämmönen. Kato. Täällä näin. Ajaa joku limusiini. Nice. Mitäs nää oikein duunaa lähtee? Mennään tämmöset niinku jonoa saakeli. Katotaan. Mitä nää niinku duunaa? Aha! Vittu, minun auto et kyllä heitä. Vittu, jaa, ok. Ok! Teikäläinen niinku vaan sutas sitten semmosen siihen. Nyt kostetaan tuolla. Kostetaan tolle saakeli. Sen puolesta pörkele! Hei vittu, oho, huti menee joka kuti, eiku miten se meni. Vittu, siitä sait saakeli. Hetki, mitä vittu, ei sulla bulletproofia tässä? What? Ihan muuten vittu varmasti otin bulletproofit tähän autoa. Hetkinen! Vittus, jaa! Nyt vittu äkkiä tuonne ennen kuin toi poliisi ehtii tulla. Nyt, joo, ihan sama vittu, mahtuu tai ei, mutta perkele, ei tarvitse soittaa Lesterille. Aivan saakeli varmasti, hei. Mitä hemmettiä? Otetaan tuon Aspon tilalle vaikka. Nyt siinä on ainakin bulletproof. Se ei ollut jostain. Siis, eikö mä ottanut sitä siinä tuunauskohdassa? Mitä hemmettiä? Mielestäni mä kyllä otin sen. En vittu tiiä. No nyt on ainakin bulletproofit. Vähän tuli pieni hämmäris, mitä ammun vaan, niin renkaat puhukevat. Ok. Vittu semmosta sitten tällä kertaa, joo. Mutta joo, hei, mä voisin lopetella tämän videon kyllä tähän. Tuollainen auto tuli tänään, ja niin, en tiedä. Ettekä ihmeessä heippeä, kun tälle videolle tykkäsitte, ja tilatkaa ihmeessä kanava, jos tykkäätte GTA-videoista tai muuten sisällöstä. Mutta hei, ei mulla oikein mitään muuta, se on ensi videoon. Moro.